Tervetuloa. Kiitos. Kääntöpiirin. Yeah. Celebraatioon. Oh yeah. Aivan mahtavaa, että olet täällä tänään. Mun nimi on Martti Ihalainen ja juontelen tätä kokousta tässä. Tämä oikeastaan Jumalan pyhän hengen pitäisi juontaa näitä kokouksia, että ei niin kuin tässä. Rukoilkaa, että niin kuin mä en niin kuin juonna, vaan Herra juontaa. Mutta Herra on hyvä. Hän on mahtava. Amen. Hän on rakkaus. Amen. Hän on armollinen. Amen. Hän antaa kaikki synnit anteeksi. Amen. Siinä on jo ihan riittävästi. Mutta sä voit vähän kinata tästä asiasta Jumalan kanssa. Onko se ihan oikeasti näin? Jesajan kirjassa, sen ensimmäisessä luvussa, jakeesta 18, tulkaa, käykäämme oikeutta keskenämme, sanoo Herra. Vaikka teidän syntenne ovat verenpunaiset, ne tulevat lumivalkeiksi. Vaikka ne ovat purppurapunaiset, ne tulevat villanvalkoisiksi. Jos suostutte kuulemaan minua, saatte syödä maan hyvyyttä. Ajattelen, Jumala oikein haluaa käydä oikeutta sun kanssa. Sä oot sitä mieltä, että Jumala ei anna sun syntiä anteeksi, niin tai sun, joka on tehnyt rikkonut sua vastaan, niin ja sä et halua antaa anteeksi, niin Jumala käy ikään kuin oikeutta sun kanssa. Jumalan oikeudesta antaa synnit anteeksi niille, jotka tulevat Jeesuksen luokse. Oikeudenmukaisuus sanoo, että synnin tekijän pitää saada rankaistus. Kun Jeesus alkoi puhua kuolemastaan, niin Pietari otti Jeesuksen erille ja sanoi, tämä ei saa tapahtua sinulle. Mutta Jeesus sanoi, että sä et ajattele sitä, mitä Jumalan on, vaan sä ajattelet niin kuin ihmiset ajattelee. Jumala ajattelee sinusta hyvää. Hän rakastaa sinua ja hän antaa sun synnit anteeksi. Tänäänkin, jos joku painaa sun sisintä, niin saan oikein julistaa Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä sinun syntin anteeksi tässä vaiheessa. Että saat ylistää Herraa siellä niin kuin puhtaalla omalla tunnolla, hyvällä omalla tunnolla. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Aivan mahtava. Mahtavat uutiset on tähän alkuun ja saat olla vapaa kaikesta syyllisyydestä. Sun ei todellakaan tarvitse tehdä mitään sen eteen. Sä et saa tehdä sen eteen mitään, että sä saat synnit anteeksi. Se on ylpeyttä ja se estää ottamasta vastaan Jumalan armon. Mutta me ollaan tässä nöyrinä Jumalan kasvojen edessä ja halutaan ottaa se täydellinen armo vastaan tässä jo alkukokouksessa Jeesuksen nimessä. Kiitos Pyhä Henki, että olet täällä läsnä. Jokaisen kohdalla, Herra, sä kosketat jokaista, Herra, joka on tullut tähän paikkaan, koska Pyhä Henki on sinut tähän kutsunut ja Pyhä Henki on sinut tähän vetänyt tähän tilaisuuteen, että sä saisit maistaa Herran hyvyyttä, koska Jeesus Kristus on täällä. Pyhä Henki on täällä ja taivaan Isäkin on täällä. Ja täällä on varmasti, kun aletaan ylistämään, niin tulee enkelin joukko tuonne ylistäjien taakse myöskin palvomaan, vaikka me ei niitä nähdä, mutta ne ovat siellä olemassa. Näkymätön maailma on todellisuutta enemmän kuin se, mitä nähdään omilla silmillä nyt. Kiitos Jeesus, että olet täällä. Halleluja. Ilo ja riemu pursutkoot meidän sydämestä, koska me ollaan Jumalan omia, Jumalan lapsia. Halleluja. Meillä on tänään kaksi iloista uutista. On se mahtavaa, kun ihmiset löytävät rakkauden myöskin toinen toisistansa. Janne ja Jenni, tulkaa tänne eteen. Janne ja Jenni on mennyt tässä hiljattain kihloihin. Ja onko teillä jotain sanottavaa tähän? Vai haluatko sanoa jotain? Voin mä sanoa.
No, se tässä on hauskaa, että mä niinku eka kerran Jennin kanssa ollaan tavattu niinku kääntöpiiriseurakunnassa, että olkaa varovaisia, että jos tuutte tänne, niin saatatte päätyä kihloihin. Oh. Pitäisikö vielä siunata? No niin, tule Miko ja tuota, Eero ja Pirre ja Nina ja tule Heikkikin myöskin. Niin. Siunatkaa. Kiitos. Haluaks joku teistä palvella tässä? Heikki palvella. Heikki tulee. Anna sille mikki. Safarissa. Kiitos. Jokaisella on jotain annettu. Niin. Jehre, me oikein ylistetään sinua siitä hyvyydestä, jonka olet niin kuin antanut Jennille ja Jannelle. Oikein yhdessä rukoillaan siunasta heidän elämäänsä ja tulevaisuuteensa. Anna heidän kokemusta taivaallista yhteyttä, Herra, jonka sinä pyhänen kautta saat aikaa. Että he voivat niin nauttia toinen toisistaan ja nauttia kaikesta, mitä he ovat, Herra. Nauttia siitä, minkälaiseksi olet heidät luonut. Ja me oikein siunataan yhdessä seurakuntana heidän yhteinen elämänsä. Herra, kiitos siitä, että me ei tarvitse povata mitään vaikeuksia, niin kuin aina ihmisten avioliittoon povataan. Me povataan iloisia, eikä me mitään povata, me rukoillaan iloisia asioita. Me rukoillaan, Herra, sitä, että sun pyhänkin pääsee vaikuttamaan yhä syvenevää yhteyttä ja iloa ja rauhaa. Että heidän kodissaan on semmoinen oikein valtava pyhähengen läsnäolo. Että oikein niin kuin kokevat toinen toisissaan sitä iloa, minkä Herra sä oot luonut heidän elämäänsä. Ja me seurakuntana iloitaan, Herra, näistä nuorista. Me iloitaan siitä, että he ovat löytäneet toinen toisiinsa, he ovat löytäneet hyvän seurakunnan, missä he voivat yhdessä kasvaa. Ja me iloitaan siitä myöskin, kotona he saavat yhdessä sun sanasi ääressä oppia tuntemaan sinua ja sun rakkauttasi lisää. Herra, täytä heidät oikein pyhähengen rakkaudella. Rakkaudella toinen toisiaan kohtaan. Kun elämässä tulee joskus eri mielipiteet, niin se onkin hyvä rakastaa toinen toisiansa. Kiitos tästä rakkauden lahjasta Jeesuksen nimessä. Olkaa siunattuja. Aamen. Aamen. Annetaan aplodit Jeesukselle, mitä hän tekee. Halleluja. Olkaa siunattu. Halleluja. Joo, meillä on tässä sitten vielä toinenkin yllätys. Miku, älä lähde karkuun. Tai jos sulla on kiire vessaan, niin menee. Sellaiset henkilöt kuin Arja Hokkanen ja Sakorn Paajanen haluaa liittyä seurakuntaan. Yes, yes, yes. Tulkaapa tänne eteen. Joo. Olisiko teillä jotain kerrottavaa, miksi te nyt tähän olette päätyneet? Haluatko sanoa? Haimaaksi vai suomeksi? No joo. No me ollaan käyty tässä jonkun aikaa ja Pyhä Henki on ihan mahdottomasti ollut tässä mukana kaikessa. Ja ei tässä enää voi vastustaa tätä jotenkin. Sellainen ilon virtaus ja sellainen jotenkin, se on vaan lisääntynyt tässä yhteydessä. Ja on aivan niin kuin mahtavaa. Kyllä olla täällä ja nyt tämä päätös. Me on sitä puhuttu tuossa syksyn aikana tai kesän aikana tätä liittymistä ja vähän sitä sitten mietitty, ja mikä on johdatus, mutta kyllä se nyt näin on, että tähän halutaan tulla teidän kanssa tähän yhteyteen. Te olette ihania. Sanossakin on jotain. No joo, ylös, joo, joo, aamen. Johtoryhmä sama juttu, tulkaa Nina ja Heka ja Eero ja Pirre. Joo. Halleluja. Joo, taivaallinen Isä, me kiitetään näistä sisarista, että sun johdatus on ollut heidän yllä ja he ovat tulleet tähän seuraan. Me oikein ilomielin otetaan ne vastaan, Herra, tähän seurakuntayhteyteen. Halutaan siunata taivaallisen Isän kasvojen edessä seurakuntaa, jäsenyyteen, jossa he saavat palvella ja tulla myöskin siunatuksi. Kiitos, että he löytävät sen oman paikkansa, Herra, tässä seurakunnassa, jossa he voivat niin kuin olla siinä mukana, että Jumalan valtakunta laajenee. Kiitos, Herra,
että he ovat siunaukseksi tälle seurakunnalle ja Jumalan valtakunnalle. Kiitos Herra. Me halutaan olla heitä tukemassa ja rukoilemassa heidän puolesta, tehdä kaikki se, mitä seurakunnan tulee kuulua antaa niin kuin yksilöjäsenelle. Jeesuksen nimessä me oikein siunataan ja halutaan julistaa pyhänken täyteyttä vielä enemmän, mitä tähän asti on ollut. Halutaan voitelu Herra kaikkeen, mitä heidän kautta voidaan saada Jeesuksen nimessä ja veressä. Halleluja. Kiitos Jeesus. Tervetuloa kääntöpiiriseurakuntaan. Jaha, eiköhän me aloiteta nyt ylistämällä Herraa. Siellä on Aino, Nina, Anne ja Inese. Koko poppoon saadaan palvoa Herraa heidän johdatuksella. Joo, olkaa vapaat, antaa palaa vaan. Onko Johanna täällä? Tämä on kansainvälinen seurakunta. Tämä on virolainen, thailainen. Madagaskarilainen. Meillä oli semmoinen ajatus alun perin, että täällä on kauheasti lapsia tänään ja sitten meillä on huivit ja me heilutaan täällä ja lauletaan. Ja jos täällä on muita lapsia, näkyykö siellä? Lapset on nyt jonnekin kadonnut tänään, mutta meillä on Joha. Siellä, tulkaa siellä, kato Aino ei nähnyt. Tulkaa tekin tänne, antakaa niitä huivia näille lapsille. Tuutte tänne näin tänne vähän joraamaan meidän kanssa. Voi tulla tänne taakse, jos ei halua sineessä olla, mutta tuutte laulamaan. Meillä on kaksi semmoista laulua, mitkä lapset osaa varmaan. Ensimmäisessä me lauletaan, että tämä on se päivä. Ja sitten toinen laulu on Jeesus mua rakastaa. Saa ihan miten vaan, miten lapsista tuntuu, missä he haluaa olla, niin he saa nyt olla just siellä, missä lystää. Ei tarvitse pönöttää. Vaikka nuo aikuiset tuolla pönöttää, niin älkää katsoko niistä mallia, koska te ehitte sitten 50 vuoden päästä pönöttämään. Mun on pakko tähän kertoa, kun kaikki nyt tietää, että mä oon lasten tarhastöissä. Päiväkodissa. Niin me oltiin tuolla metsässä ja me kiivetään aina sinne ylimmälle, urheilukeskuksen ylimmälle kukkulalle, se on intiaani kukkula. Ja sit mä sanoin, että hei huudetaan Lahden kaupungin, huudetaan iloa! Ja sit me huudettiin rauhaa, ystäviä! Ja ne lapset oli ihan täpöllä mukana. Sit ne sanoi, että mä huusin niin kovaa kuin mä pystyin. Me oltiin siunaamassa Lahden kaupunkia. Ja jos sä haluat siellä tänään siunata Lahden kaupunkia, niin nyt sä nouset ylös ja huudat täysiä, että hallelujaa! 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 Yeah! Saaks hiukka volaa tänne meille, että mekin päästään. Tämä on se päivä, jonka Herra tehnyt on, jonka Herra tehnyt on, iloitkaamme.
Se on sellainen juttu, että kun teissä kaikissa, mä oletan, että kaikissa on pyhä henki, ja jos ei ole, niin tänään voit sitten muuttaa sen asian, niin kun teissä on se, niin päästäkää se nyt vapaaksi, koska sen voi myös sulkea sinne sisään. Ja sulla on itselläsi se avain, ja se avain on Jeesus. Pyydä häneltä apua. Hellingin. Mua Jeesus rakastaa, sua Jeesus rakastaa, mua Jeesus rakastaa, niin sana opettaa. Hän on kuollon voittanut, taivaan portit aukaisut, synnistä ja puhdistaa, lapsensa omistaa. Jeesus mua rakastaa, Raamatun sen ilmoittaa, vaikka olen heikkokin, hän mua hoitaa hellimmin. Mua Jeesus rakastaa, sua Jeesus rakastaa, mua Jeesus rakastaa, niin sana opettaa. Kiitetään lapsia. Voitte ottaa ne huivit tonne, jos tuntuu, niin juoksennelkaa niiden kanssa. Kiitos, Johan. Hienosti meni. Mikähän me sit otettaisiin? Jeesus on tie. Ja totuus ja elämä. Ja me laulutaan tämmönen laulu ihan eka kertaa tällä kombolla kuin Waymaker. Eli se on tien. Hän on tehnyt, valmistanut meille tien. Se tarkoittaa tientekijä. Me ei varmaan oteta nyt englanniksi. Laita sieltä se seuraava, se suomenkielinen. Liiku täällä keskellä me nyt. Palvon sua, palvon sua. Olet valo maailman, Jeesus, olet sellainen. Tien näytät, lupauksen täytät, ihmeitä teet. Olet valo maailman, Jeesus, olet sellainen. Tien näytät, lupauksen täytät. Ihmeitä teet, olet sana rakkauden, sana
armon totuuden. Tien näytät, lupauksen täytät, ihmeitä teet, olet paimen lampainen, Herra, turva jokaisen. Pikku hetki. Liikuttaa luovan sydämen, palvon sua, palvon sua. Sillä Jeesus multa elämään, palvon sua. Teet, olet valo maailman, Isä, olet sellainen. Tien näytät, lupauksen täytät, ihmeitä teet, olet valo maailman, Isä, olet sellainen. Olet sellainen, olet sellainen. Olet sellainen.
Jeesus, me halutaan korottaa sua. Sua mä korotan. Asensi halleluja, niin me päästään alkuun. Suola korotan.
le hiare ne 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 ci a tegere. Spontaanisti mitä sun sydämeltä nousee, puhu Herrallesi. Alelele ma, alelele chia mama, erelelen jo, chelelelele keren jo, yorororono no, chelenes, Jesus. Valtavaa. Olet lauluista kaunein.
joka hoitaa ja lohduttaa. Olet maa, jossa sieluni rauhan saa. Kirkain. Olet valoa valtavaa. Olet lauluista kaunein, joka hoitaa ja lohduttaa. Olet maa, jossa sieluni rauhan saa. Tämä vielä vähän aina kuluttua, mutta sen aika katsoa tätä live-lähetystä nyt suorana, niin me otetaan nimittäin kohta täällä ehtoollista, niin sä voit valmistautua jo siellä mehun tai viinin ja leivän kanssa. Mutta sitä ennen kerätään rakkauden lahja seurakunnan työtä varten. Meillä on paljon kuluja ja seurakunta tarvii varoja ja raha on väline, jolla me ne asiat hoidetaan. Eli sinä, joka olet seurakunnassa, sä varmasti maksat kymmenyksiä, mutta jos sä olet ulkopuolelta, niin otetaan mielellään vastaan rakkauden lahjasi. Elvira, ole hyvä ja lähde liikkeelle ja sitten otetaan sieltä tämän laulun aikana. Kerätään rakkauden lahjan, eli te voitte laulaa sieltä laulun. Nostakaa, nostakaa, kaunis
ratsastasi askelin. Kiirokset on murrettu, on vihollinen tuhottu, nyt on aika uuden viinin. Salaisuudet taljasta, minua sä opetat, kanssastasi askelin. Kiirokset on murrettu, on vihollinen tuhottu, nyt on aika uuden viinin. Jeesus majesteetti kuningas, on kaikki valta sinulla. Nostakaa voiton lippu korkealle. Eilinen on jo mennyt melojaan. Pelkää en, kanssa seison kuninkaalle. Aina kiitos ylistäjille. Oli mahtavaa ylistää teidän johdolla. Ja kiitos lahjasta. Olkoot nämä siunattuja Jeesuksen nimessä ja veressä. Amen. Sen verran lasten vanhemmille tiedoksi, että tänään ei olekaan lasten pyhistä. On pyhiksen pitäjä estynyt tulemasta tänään, mutta siellä on kuitenkin tuo lastenhuone on vapaana käytössä. Muutama asia ensi viikon tapahtumista. Rukousilta on keskiviikkona kello 18. Luultavasti tässä samassa tilassa. Jos muutos tulee, niin mennään sitten tuonne pajan tilaan tuonne yläkertaan. Mutta ensi sunnuntaina on täällä elokuva-ilta, Pelkosen niemi, 1939 unohdettu taistelu, K12, ilmainen sisäänpääsy. Tervetuloa tämmöiseen mahtavaan elokuvahetkeen. Siinä on sanoma Suomen historiasta, mutta siinä on myöskin sanoma Jumalan varjeluksesta ja myöskin siinä on evankeliumia. Sitten, että sä voit tuoda, ehdottomasti nyt kannattaa tuoda eikkareita tai semmoisia, jotka eivät vielä tunne Jeesusta sun ystävistä tai työkavereista tai jostakin, niin tuo mukaan, niin hän varmasti tulee kosketetuksi ja kenties vaikka pelastuu. Amen. Ja meillä on sitten normaalisi kokouksia, mutta sitten on tämmöinen erikoinen Odota ihmettä 24.9. puhujana Tommi Lilja Ruotsista. Siellä on mukana Jarno Piipponen ja Mika Jantunen ja Joonas Mähönen ylistyksessä Atro Hietala. Niin tämmöinen mahtava tilaisuus tai kokous on tulossa nyt tänne kääntöpiiriin. Ja myöskin se on siellä Äänekoskella. Varmaan se oli 17. päivä muistaakseni. 18. päivä, no Miko tietää paremmin, siellä Äänekoskella on myöskin Tom Lilja.
Mutta mennään ehtoolliseen. Luen täältä ehtoollisen asettamissanat, jotka Jeesus sanoi siellä kiirastorstai-iltana. Luukkaan evankeliumin 22. luku ja jakeesta 14 eteenpäin. Kun hetki koitti, Jeesus asettui aterialle ja apostolit hänen kanssaan. Hän sanoi heille, minä olen hartaasti halunnut syödä kanssani tämän pääsiäisaterian ennen kärsimystäni. Sillä minä sanon teille, en enää syö pääsiäisateriaa ennen kuin se saa täyttymyksensä Jumalan valtakunnassa. Ja hän otti maljan, kiitti Jumalaa ja sanoi, ottakaa tämä ja jakakaa keskenänne. Minä sanon teille, tässä edes en juo viinipuun antia ennen kuin Jumalan valtakunta tulee. Sitten hän otti leivän, kiitti Jumalaa, mursi ja antoi heille sanoen, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän edestänne, tehkää tämä minun muistukseni. Aterian jälkeen hän samalla tavoin otti maljan ja sanoi, tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän edestänne. Muutama käytännön asia ennen kuin lähdemme nauttimaan ehtoollista. Ehtoollinen käyntäpiirissä on kaikille avoin, kun vain olet uskossa Jeesukseen Kristukseen. Lapset tulivat mukaan aikuisten mukana. Jos aikuisen olet sitä mieltä, että lapsesi on tervetullut ehtoollisen, niin se on ihan ok. Meillä on gluteeniton leipä. Sitten on tuolla teistä katsottuna oikealla puolella on mehu ja sitten vasemmalla puolella on viiniä. Jokainen tulee sitten hakemaan täältä edestä ja menee rauhassa omalle paikalleen. Eli me otamme yhdessä. Täältä sitten kerrotaan, milloin tämä otetaan. Ja nämä kipot tullaan sulta sitten noutamaan pois. Sun ei tarvitse tuoda niitä tänne eteen. Joo. Jeesus, me kiitetään siitä ja halutaan siunata tämä mehu ja viini ja tämä leipä. Kiitos, on kuva siitä, mitä sinä teit Golgatan ristillä. Sä vuodatit veresi ihan viimeistä pisaraa myöten meidän edestämme ja sanot ruumisi runneltavaksi sen takia, että me saataisiin täydellinen parantuminen hengen, sielun ja ruumiin puolesta. Me halutaan tänään ottaa vastaan kaikki se, mitä tämä merkitsee meille. Se merkitsee meille syntien anteeksi antamista, parantumista ja iankaikkista elämää. Olkoot nämä siunattuja, tämä viini ja mehu ja nämä leivät, olkoot ne siunattuja todellakin, että se tapahtuu tänään ihmeitä. Tapahtuu tänään ihmeitä näiden kautta, koska mä uskon, että tämä on paljon mahtavampi asia. Silloin kun Jeesus oli opetuslasten kanssa kiirastorstaina iltana siellä ja hän jakoi ehtoollisen, jakoi leivän ja viinin. Jeesus ei ollut vielä kärsinyt Golgatan ristillä, eikä kuollut, eikä ollut noussut ylös, eikä ollut noussut taivaaseen. Mutta nyt tämä on paljon merkittävämpi hetki, kun Jeesus on toteuttanut sen, mitä tämä merkitsee. Eli Jeesus on täällä meidän ehtoollispöydässä tänään. Halleluja. Aivan mahtavaa. Eli nyt ihan sieltä voitte lähteä, vaikka etupenkistä lähteä sinne taakse, ihan rauhassa tulette ottamaan tästä. Olkaa hyvä. Otetaan sitten yhdessä. Voitte soittaa vähän, on se sitten vaikka kolkata, tämän jälkeen vaikka kolkata veressä voimaa. Ei ole semmoista. Okei, no se voi olla. Thank you.
Palestine, Golgatalla, ja maksoit syntivelkani, veresi puhdisti mun, ja tänään olen vapaa, kaikki kahleet katkaisin, vapaa on, soinko kiitokseni sinulle, vapaa on, soinko ylistyksen sinulle. Rakastan vain yksin sua, kuningas, herrain, herran, rauhan ruhtinas, vapaa on, vapaa on, vapaa on, vapaa on, vapaa on, kuolin puolestain, Golgatalla, ja maksoin syntivelkaa. Kallet katkaisin, vapaa on, soinko kiitokseni sinulle. Vapaa on, soinko ylistyksen sinulle. Vapaa on, Jeesus rakastan vain yksin sua. Kuningas, herrain, herran, rauhan ruhtinas, vapaa on, vapaa on. Nostaa ylös, jos vain kykenet, tai ei ole pakko, niin ihan kunnioitetaan Herraa tässä. Jeesuksen Kristuksen ruumissa. Herramme Jeesuksen Kristuksen veri. Kiitos Jeesus, halleluja. Kiitos taivaan Isä, että lähetit oman rakkaan poikasi syntiämme sovittamaan ja saadaan olla puhtaat.
kaikessa syyllisyydessä saan oikein julistaa Jeesuksen nimessä ja veressä. Kaikki sinun syntisi on anteeksi annettu. Halleluja. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitetty olkoot Herran nimi. Niin kuin seurakunnassa, jossa minä kasvoin henkilisesti, niin, taikka siis olin nuorena ja vielä poikasenakin, niin siellä kun ihmiset koki syntien anteeksi antamuksen, niin sanoi, että Herra Jeesus ole kiitetty. Taputtivat tässä edessä käsiään, Herra Jeesus ole kiitetty. Herramme Jeesus ole kiitetty. Herramme Jeesus ole kiitetty. Herramme Jeesus ole kiitetty. Halleluja. Herramme Jeesus ole kiitetty. Halleluja. Joo, lauletaan Herralle. Halleluja. Laulan halleluja. Hän on voittanut. Laulan halleluja. Laulan halleluja. Laulan halleluja. Hän on voittanut. Laulan halleluja. Laulan halleluja. Laulan halleluja. Hän on voittanut. Hallelujah.
Jeesus. Kiitos Anne Ines, Aino Inese ja Anne ja Nina. Oli mahtavaa ylistää. Annetaan aplodit, mutta Jeesukselle ja heille, koska he ovat Herran palvelijoita. Miko lähti karkuun, Mikon pitäisi puhua tässä vielä jotakin. Niin. Täh? Meni hakemaan saarnaansa. Siellähän se tulee. Se on jo kuopsuttanut pitkän aikaa tuossa, mutta sitten se lähti karkuun kuitenkin. Ei muuta kuin siitä vaan annetaan. Yes. Jeesus, me rakastetaan sua ja halutaan vielä tässä yhdessä tunnustaa se. Kukin voisi tehdä sen omalla haluamalla tavalla. Mä haluan tässä sanoa ääneen, että Jeesus, mä rakastan sua. Mä tarvitsen tänään sua ja mä tiedän, että sä oot täällä mun kanssa. Sä lupasit siellä jo apostolelle aikana, että annoit lähetyskäskyjä ja lupasit olla heidän kanssa maailman tappiin saakka. Ja kiitos, että mekin saadaan tänään olla Jeesus keskellämme, Jeesus kanssamme. Tosi mahtava olla täällä ehtoollisselebraatiossa juhlistamassa Jeesuksen nimeä ja vastaanottamassa kaiken sen hyvän, mitä sä haluat tänään meille antaa. Sä tunnet meidät jokaisen läpikotaisin ja me nyt tässä juhlistetaan ja julistetaan, että Isän Jumalan hyvä tahto tapahtuu meidän kaikkien kohdalla. Me halutaan taivaan Isä sinullekin sanoa, että me rakastamme sinua Isä. Me halutaan kertoa myös Pyhä Henki sulle, että me rakastetaan sua. Tosi mahtava olla Jumalan kanssa, Jumalan kohtaamisen selebraatiossa ja tietää sen, että me ollaan suuremmissa käsissä. Yes. Ja kiitos, että me tänäänkin oikein saadaan pyytää, että Pyhä Henki voisi voidella sen sanan, mikä mun sydämellä on, ja jokaisen meidän sydämen myös vastaanottamaan se sanoma, mikä Isän sydämellä on juuri meitä, hänen lapsia varten. Yes. Ja me kiitetään siitä, että erilaisina Jumalan lapsina, niin sä jokaista meitä kohtaat henkilökohtaisella tavalla ja siunaat meitä ihan kaikkea täydellisellä Kristuksen siunauksella. Ja Jumalan kanssa sanoo, amen! Shamon dorola lende, la kuara lama nendes, lororoma sielen endoro, la grande halo, shepande lele at, wuh! Yes, pakko vähän tässä alussa, että huh, päästellä vähän, yes, mighty power, valtava Jumala. Tiedätkö, onko teille koskaan käynyt silleen, että joskus tuntuu, että kaikki hajoo, kaikki mööpelit, onko kellään? Muutamia täällä. Et sattuu, että samaan niin kuin aikaan, että muutaman päivän sisällä tuntuu, että moni asia hajoaa. No meillä nyt tämä viimeisin, no, tai sanotaanko toisiksi viimeisin villitys oli, kun meillä hajosi toi lämpöilmapumppu. Se oli niin kuin tiistai-päivä. Ninni oli lähdössä töihin 12 ja ajateltiin, että pyöräytetään vähän ilmalämpöpumppua, että saadaan vähän raitista ilmaa ja laitettiin sitten päälle se ja ei mitään tapahdu muuta kuin, että valo syttyi sinne semmoinen häiriövalo ja se vaan vilkku. Ja mä vein sitten Ninnin siinä välillä töihin ja välillä vähän lasten kanssa palasteltiin ja monenlaista siinä oli, mutta koko ajan mä niin kuin aika ajoin mä menin sinne ja mä tein semmoinen 20 kertaa varmaan semmoisen, niin kuin, että mä niin kuin vedin töpselin pois ja risettasin niin kuin sen sekä kaukosäätimen että sitten sen sisäyksikön ja kävin muutaman kerran ulkona sitten kiukuspäissäni hakkaamassa sitä ulkoyksikköäkin. Mä muistan, kun mä olin pikkupoika, niin meillä oli telkkari, mikä aina vikisi, niin sitä kun löi oikein tälleen miehekkäästi niin siihen päälle, niin se vikinä loppui. Tietysti jos telkkari lyö tarpeeksi kovaa lekalla, niin todellakin vikinä loppu. Mutta se ihan niin kuin toimi sitten hyvin. Ja mä olin niin kuin tehnyt kaikki. Ja sitten mulla alkoi niin kuin mun sydämessä, että tämä yksi raamatun paikka, josta keskiviikkona jaankin ja tänään jaan, koska koen hyvin voimakkaasti. Mun kaksi asiaa tänään sydämellä. Jumalan unelma ja sitten toinen asia, että kaikki vaikuttaa meidän parhaaksi, jotka rakastamme Jeesusta. Nämä on niin kuin nyt ne teemat, missä liikutaan. Se ilmalämpöpumppu, niin mä olin tehnyt kaikki jutut silleen. Sitten mä ajattelin, että ei kerta kaikkiaan, tässä täytyy olla jotakin nyt. Että todennäköisesti tämä on niin kuin vihollisesta, että tämä homma ei toimi.
että ei Jumala niin kuin kiusaa ketään, niin kuin Raamattu sanoo, eikö niin? Ei Jumala kiusaa meitä, että joku juttu tulee. Mutta että Jumala pystyy kääntämään kaiken. Ja tämä on just mahtava juttu, että vihollisesta voidaan tehdä hampaaton silloin, kun se tuo jonkun hyökkäyksen meidän elämään. On se mikä tahansa. Tämä on nyt ehkä ei välttämättä paras esimerkki ole, mutta kun jokaisen meidän elämässä joskus jotakin saattaa hajota koneita ja muita vempaleita ja myös paljon suurempiakin juttuja, arvokkaampia juttuja, niin mä ajattelin, että tässä on nyt joku juttu, että Jumala, mitä sitä nyt pitää tehdä? Ja sitten Ninni oli tullut jo töistä kotiin ja sitten mä vaan sanoin tälle, että jos sä Jumala haluat, että mä soitan nyt tälle kaverille, joka asensi tämän ilmalämpöpumpun vähän yli vuosi sitten, että jos sä haluat, että mä soitan sille, niin minä soitan, selvä, ymmärsin, meni perille. Ja sitten laitoin töpselin seinä ja hurrum. Saman tien valo syttyi siis, mutta ei alkanut enää niin kuin hyppimään, vaan syttyi kirkkaana ja homma rupesi pelittämään ja siitä asti on pelittänyt. No sittenhän se oli nolo juttu, kun vaimo oli kuullut mun, että mä olin luvannut soittaa sille putkimielle, koska mua rupesi jännittää, että mitä mä nyt sille sanon, kun mä koin, että ei se, että se ei välttämättä ymmärrä, mutta sitten mä tiesin, kun mä vähän aikaa olin siinä isän kanssa, keskusteltiin taivaan isän kanssa, nimittäin tämän kaverin pikkuveli tai veli isosta perheestä niin oli kuollut pari viikkoa aikaisemmin ja mä ajattelin, että tämä on varmaan jotakin siihen, että Jumala haluaa jollakin tavalla niin kuin mun kautta rohkaista tätä velipoikaa ja itse asiassa hänellä on suuri perhe, niitä on useita sisaruksia siinä perheessä, että tämä varmaan siihen liittyy vahvasti ja mä sitten yritän soittaa ja mä en edes siinä kauheasti niin kuin muuta sanonut Ninnille muuta kuin, että mua jännittää ihan hirveästi ja Ninni sanoi, että onpa kiva, että sua jännittää. Musta on niin ihana, Miko, että sua välillä jännittää. Ajattele, tämäkin, niin kuin, että me uskalletaan joskus sanoa niitä tuntemuksia, mitä meidän sisällä, että mua jännittää, tai, niin toinen voi tulla siunatuksi. Ja mä uskon, että Jumalan seurakunnassakin meidän on hyvä ymmärtää, että me ei olla mitään supermiehiä ja naisia, vaan me ollaan ihan tavallisia taatelen tallaajia, mutta meissä asuu pikkasen verran, vähän niin kuin väkevämpi kaveri. Kristus meissä, halleluja, joka haluaa loistaa meidän kautta silloinkin, kun ilmalämpöpumppu hajoaa. Ja no, sitten mä rohkaisin mieleni ja menin, niin kuin monesti, jos on tiukka tilanne, niin mä menen saunaan puhumaan sen puhelimen. Eli kun mä jännitti sen verran paljon, mä ajattelin, että mä haluan olla siellä kylpyhuoneessa ja saunassa ihan rauhassa puhua tälle kaverille. Soitin sille ja onneksi ei vastannut. Ja no, sitten hän soitti mulle takaisin, mä olin jossain töhöttämässä ja sitten mä taas soitin takaisin ja no eihän siinä mitään tullut. Sitten oli jo keskiviikko aamu ja lähdin ajeleen tänne Lahteen päin ja edelleen ilmalämpöpumppu toimi kotona, niin lähdin ajeleen sitten tänne päin. Ja siinä mä ajattelin, että nyt mä soitan tässä näin, että mä rohkaisen mieleni ja mä soitin ja mä juttelin hänen kanssaan ja siihen tuli semmoinen profetaalinen ilma-ala ja saatiin siinä jakaa asioita. Ja en niitä tässä nyt sano sen enempää, mutta joka tapauksessa niin se oli hyvä soitto ja mä koin, että kuuliaisuus tuo aina siunauksen. Eli mitä tahansa sulla on tänään menossa, niin kohotetaan katseemme Kristukseen ja hänen mahdollisuuksiin ja hänen unelmaansa, sillä Jeesuksella on unelma myös sun tähän päivään, nyt hetkeen. Ja mä uskon, että Jumalan yksi unelman osa-alue on just se, että sä oot tänään täällä kääntöpiiri seurakunnassa, istut just siinä, missä sä istut. Jumala on edeltäkäsi valmistanut tämän päivän, tämän hetken ja tilanteen, että sä oot just siinä. Ja nyt kun me kerran ollaan Jumalan parhaassa ja Jumalan ytimessä, Jumalan johdatuksessa, niin mä uskon, että Jumalalla on jotain sanottavaa meille kaikille. Mä uskon näin, että tänään kukaan ei jää sillä tavalla, että jotenkin jää semmoinen ontto olo, että no voi jäädä sille ontolle, että ei sillä Mikolla kyllä oikein ollut sanottavaa, sillä ei ole väliä. Mutta jos Jumala saa jotakin puhua sulle, jos Jumala saa lääkitä ja hoitaa sun sisintä, jos Jumala saa sanoa sulle, että sä oot mun rakas lapseni, mä rakastan sua. Tuo Raamatussa tulee mieleen, kun Joosef oli siellä veljen keskuudessa, niin noi muut veljekset ei oikein välittänyt Joosefista ja on joskus tästä jotakin täällä kääntöpiirin seurakunnassakin saarnannut, mutta mulla nousi yhtäkkiä semmoinen näköala, että kumminkin kaikista isoin asia veljesten silmissä, se ei ollut se, että Joosef ehkä Joosefilla oli komea rotsi, sillä oli vähän värikkäämpi rotsi kuin muilla ja ehkä hän oli vähän lellikersa, hän oli erittäin sitä, varsinkin hänen isänsä, niin lelli, niin kuin Raamattu kertoo.
Mutta se juttu oli siinä itse asiassa, minkä takia Joosefin veljet ihan vihas tätä veljeä, oli siinä, että isä osoitti rakkautta enemmän Joosefille kuin kellekään muulle. Ja nyt meillä voi semmoisessa maallisessa perheessä voi käydä tällä tavalla, ja parhaimmillaankin me isät ollaan vajavaisia ja me sössitään monta kertaa, ja se on ihan raamatullista, koska Raamattukin sanoi, että täydellinen se mies, joka ei hairahdu, varsinkin niin kuin puheissa jokainen hairahtuu. Ei aina muista joka päivä kertoa lapsille, ei muista joka päivä kertoa vaimolle, että mä rakastan sua. Ja eikä mun mielestä yksi kerta ei riitä, sille vähintään 7 kertaa päivässä on hyvä sanoa. Me ei olla täydellisiä, mutta meillä on täydellinen isä, joka koko ajan rakastaa meitä täydellisellä rakkaudella ja kaikkia yhtä paljon. Ja nyt mä oon niin kuin ajatellut näin, että kun joskus Jumalan seurakunnassa tulee jotakin riitaa tai tulee jotain meidän välille, niin yksi asia meidän on ainakin hyvä muistaa, että Jumala rakastaa meitä koko ajan kaikkia yhtä paljon. Eli hän rakastaa sitä sun riitapukaria ihan yhtä paljon kuin sua. Ja nyt kun sä ymmärrät, että Jumala rakastaa mua niin paljon, ja vielä niin paljon päälle, niin Jumala rakastaa yhtä paljon just sitä, joka on niin hankala. Ja oikeasti kun tämä niin kuin meillä menee tajuntaan, että todellakin isä rakastaa meitä kaikkia täysillä koko ajan. Niin tiedätkö, ei siellä jaksa niin kuin vääntää. Se on ihan hirveätä vääntää. Ei ystävät rakkaat väännetä. Tai voitko kokeilla mun kanssa vääntää, otetaan painimatsi, niin ei tarvitse olla kovin kova profetoja, niin voin sanoa, että selätän sinut. Koska mun sisällä on Juudan leijona, mutta sitten toisaalta myös sun sisällä on Juudan leijona. Tasapeli, ei painita. Yes. Mutta ajattele, kun Raamattu sanoo täällä roomalaiskirjeessä, mennään roomalaiskirjeeseen. Tänään on muuten lyhyt sarna. Ei tullut yhtään aamenta. Hyvä. Yes. Sanotteko äkkiä paljon kelloon, koska meillä on 17.30 tänään alkaa meidän... 10 minuuttia aikaa. Yes. Nyt pyydän 2 minuuttia ekstra aikaa. Meillä 17.32 alkaa sitten seurakunnan tämmöinen kokous myös sitten jälkeen. Ja jos et ole vielä liittynyt kääntöpiiri seurakuntaan ja haluat liittyä, niin se onnistuu tässä sitten 32 minuuttia yli 17. Ja sitten 17.33 aloitamme sitten tämän tilaisuuden. Yes. Niin, roomalaiskirjeessä 8. luvussa sanotaan tällä tavalla. Mutta me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat, niiden, jotka hänen aivoituksen mukaan ovat kutsutut. Mutta me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa. Mutta me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat, niiden, jotka hänen aivoituksen mukaan ovat kutsutut. Ja sitten tämä edellinen jae sanoo, mutta sydänten tutkija tietää, mikä hengen mieli on, sillä henki rukoilee Jumalan tahdon mukaan pyhien edestä. Että pyhä henki vielä rukoilee sen edestä, että kaikki yhdessä vaikuttaa sun parhaaksi. Siis ajattele, Jumala itse, ei pelkästään pyhä henki, vaan Jeesus itse, niin kuin Raamattu sanoo, meidän ylimmäinen pappimme rukoilee Isän Jumalan oikealla puolella, että kaikki voisi vaikuttaa sinun parhaaksi. Siis onhan tämä mahtavaa, eikö? Ja nyt Jumala alkoi puhumaan mulle kahdesta asiasta, että Jumalalla on unelma meidän elämään. Me monesti puhutaan niin kuin, että, tai ystävät joskus sanoo mulle, ja itsekin joskus mietin, että miten tämä mun kutsu, että mikä mun on ja missä mun nyt pitäisi palvella ja miten mun pitäisi palvella ja näin tällä tavalla. Ja Jumala on alkanut mulle puhua, että se on ok olla kutsumustietoinen ja tietää oman paikkansa ja se on tosi tärkeä asia ja se on osa sitä Jumalalta saadun näyn ymmärtämistä. Mutta mikä se Jumalan näky ja kutsu itse asiassa on, niin se voisi toisaalta kutsua semmoinen Jumalan unelma sun elämässä. Musta olisi niin hieno, että mun elämä
voisi heijastaa, tai ei pelkästään heijastaa, vaan voisi olla osa sitä Jumalan unelmaa, sitä suurta unelmaa, minkä hän on aivotellut mun kohdalla. Ihan niin kuin Joosefin kohdallakin, niin Joosefista kerrotaan, että kun nämä veljet vähän niin kuin kiukustu, niin se kiukku koko ajan lisääntyy. Ja se on just näin, että kun sä myrkytät itseäsi semmoisilla asioilla, mitkä ei tule Jumalasta, vaan tulee itse perkeleestä, niin se vie tavallaan sua koko ajan syvemmälle. Eli just tämmöinen kiukkuaminen tai katkeruus tai anteeksi antamattomuus, niin se koko ajan tavallaan lisää synkkyyttä sun elämässä. Joten tässä vaiheessa jo selebraatiota vapautan sinut, joka koet, että nyt Pyhä Henki näytti sieltä, että tämä asia nyt käsitellään ja jätetään tähän ristin juurelle. Sitä ei enää kannata mukana. Jeesuksen nimessä ja veressä julistan sinun syntisi anteeksi. Se on synti nimittäin, tämmöisiä asioita siellä anteeksi antamattomuus. Jeesuksen nimessä ja veressä julistan sinun syntisi anteeksi ja vapautan sinut anteeksi antamattomuudesta, katkeruudesta tai minkä tahansa asian Pyhä Henki nyt nosti tässä näin, niin se on nyt käsitelty. Ja Jeesuksen nimessä ja veressä julistan kaikki sinun syntisi anteeksi myös siellä nettipäätteen äärellä. Jeesuksen nimessä ja veressä kaikki sinun syntisi on anteeksi annettu sen takia, että Pyhä Henki nosti ja sinä teit parannuksen ja it's a done deal, sitä ei enää muistella. Yes, hyvä. Tämä on niin yksinkertaista oikeasti. Miksi me tehdään tästä niin vaikeaa? Niin Joosefista sitten kerrotaan, että kun veljet tarpeeksi suuttuu, niin ne meinaa tappaa hänet. No sitten Ruben ajattelee, että nyt täytyy kyllä pikkuveli pelastaa, että ei tämä voi mennä niin. Ja hän sanoo veljet, että heitetään joku kaivoon ja onneksi kaivossa ei sattunut silloin olla vettä. Joskus on ihan hyvä, että on kuivia vaiheita, mutta Jumalan seurakuntaan ei kuulu tietyllä tavalla semmoiset kuivat vaiheet. Koska Jeesus sanoi siellä jo lehtimajan juhlilla, se oli 8. päivä ja se oli suuri juhla. Jeesus sanoi siellä, että elävän veden virrat on virtaava teistä. Eli jokaisessa Jeesuksen opetuslapsessa virtaa elävän veden virrat. Ja minne sinä menet, jos sä menet kuivaan seurakuntaan, niin sä viet elävän veden virrat sinne. Ja sä vaan pistät sen napan pyörimään, koska se täältä näin menee ja sä osoittelet kaikkiin muihin kuiviin ihmisiin sillä navalla. Ja ihmiset täyttyy. Näin se vaan menee. Taivasten valtakunnan on lasten kaltaisille. Tännekin on hyvä vähän. Lähtee semmoista jäykkyyttä vähän, kun täältä tulee. Elävän veden virrat virtaa. Silleen mä uskon. Näin yksinkertaisesti. Että kun mä täällä kävelen, elävän veden virrat virtaa Heikillekin sinne vähän. Heikki tarvii vähän tosta noin ja lisää vielä. Aamen. Näin se menee. Näin se vaan menee. Niin Raamattu kertoo sitten, että jossakin vaiheessa sitten he myivät sitten orjakauppiaalle tämän veljensä Joosefin ja muistaakseni se oli 20 hopea rahaa, mitä ne sai. Ja Raamattu sitten kertoo, että hänet myydään sinne hoviherran taloon. Ja ihan ensimmäiset jakeet siinä heti, kun kerrotaan, että hänet myytiin Potifarin taloon, niin Raamattu kertoo, että Joosef menestyi kaikessa. Ei varmaan ollut kiva lähteä isän kodista. Ei varmaan ollut kiva, kun veljet meinas tappaa sut, veljet vihaa sua, mennä sinne Egyptiin ja sit sut myydään orjaksi. Mutta Raamattu kertoo, että hän menestyi siellä. No siellä tuli tilanteita, siellä Joosef oli myös hyvän näköinen. Sekin on ihan, ei sille voi mitään, jos Jumala on luonut sut komeeksi. Sä oot ihan syytön siihen. Ole vaan komea, ei se haittaa. Me ollaan kaikki kauniita ja komeita. Jumala on luonut meistä tämmöisiä, me ollaan mahtavia, upeita. Yes. Niin siellä meni tilanteet, että siihen vähän ihastui sitten tämän Potifarin emäntä, mutta Joosef ei lähtenyt sille tielle, vaan hän halusi elää puhtaana. Ja sitten häntä syytettiin siitä, että hän muka yritti sitten tehdä jotakin tälle. Ja sitten kuinka ollakaan, niin hänet laitetaan vankilaan, jonne laitetaan kuninkaan vangit. Miettikää nyt, että jos tämä olisi tämä isäntä uskonut oikeasti, että orja yritti tehdä jotain hänen vaimolleen, niin se olisi vetänyt pään poikki. Eli sekin tajusi, että hei, tässä on jotain menossa. Sitten joutuu vankila. Arvatka mitä, heti kun sä luet Raamattua, ja Joosef menestyi vankilassa. Sitten sinne tulee kaverit, ne näkee vähän unia, Joosef selittää. Menee 2 vuotta aikaa. Vaikka kaverit sanoo, että hei, me kerrotaan heti Faaraolle terveisiä, tai toinen kertoi niistä, toiselle ei käynyt niin hyvin. Niin, että hei, me kerrotaan Faaraolle terveisiä. 2 pitkää vuotta menee, eikä mitään kuulu. Ja mä oon just miettinyt, että mitäköhän Joosefilla oli niin kuin siellä, kun se oli siellä. Hän menestyi siellä vankilassa, mutta kumminkin varmaan joutui miettimään, että ei kerta kaikkea, että kuinkahan kauan täällä täytyy olla. Ja sitten kohta hän pääsee sinne hoviin ja hänestä tehdään ykkösmies. Ja vaikka Joosefin elämässä ei aina ollut niin kuin
ruusulla tanssimista, tai toisaalta oli, riippuu vähän, niin kuin, eikö ruusuissa ole yleensä ne semmoiset terävät niin kuin piikit, eikö se ole? Niin, että toisaalta se oli aika piikikästä ruusuilla tanssimista. Niin kumminkin me nähdään Raamatussa, että vaikeidenkin tilanteiden keskellä niin Jumala aina siunasi, koska Jumalalla oli suunnitelma ja unelma Joosefin elämän kohdalle. Ja mua kaikista eniten jotenkin niin kuin ihmetyttää se, että kaikkien näiden tilanteiden jälkeen sitten, kun Joosef paljastaa veljilleen itsensä. Ajattele siellä, Faaraon ykkösmies sai jumalallisen viisauden, että sinne kerättiin viljaa ja kun sitten tuli tuo pitkä nälkäjakso, niin sieltä tuli ympäri kyliä tuli ihmisiä, ei pelkästään Egyptin maasta, vaan kaikkialta tuli ihmisiä. Ja kun Joosef oli saanut tämän ymmärryksen, että viljaa kerätään talteen, niin siellä oli ruokaa. Ja Faaraon hallintavalta muuten kasvoi Joosefin aikana todella paljon. Ja siitäkin voidaan, jos vähän mietitään, että loppupelissä oliko se niin hyvä asia sitten, koska sitten tuli Egyptin orjuudet ja kaikki nämä. No, kun on kysymys siitä Jumalan unelmasta ja siitä pelastussuunnitelmasta, joka ei ole nähtävissä vaan niillä sun pienillä ja mun pienillä kiikareilla, kun me katsotaan sieltä oman pienen punaisen mökin takanurkasta, me katsellaan siellä niitä pienillä kiikareilla, tai ei meillä olisi kiikari yksi semmoinen pieni, ja sieltäkään ei kunnon näe. Sieltä katsellaan ja ihmetellään. Jumala haluaa tänään antaa silmävoidetta sun sisäiseen maailmaan. Avata sun hengen silmät näkemään Jumalan hyvyyden, Jumalan siunauksen, Jumalan unelman sinun elämässä. Ja aivan niin kuin, että sä alat näkemään iankaikkisuus näkökulmasta asioita. Ei pelkästään se, että me vaan eletään tätä näkyväistä maailmaa ja murehditaan, että miksi se auto on sökönä. Mulla on auto sökönä. Mulla perjantaina hajosi auto. Mä olin lähdössä, piti lähteä äkkiä liikenteeseen ja menin autoon ja auto ei lähde liikkeelle. Ja mulla on auto sökönä ja mä olin tosi kiukkusella päällä. Mä perjantaina, että mä olin oikein raiva päällä. Ja vaikka mä muistin, että se kyllä se ilmalämpöpumppu hommakin, niin Jumala sen käsi. Mutta jotenkin se auton kanssa mulla vaan palo pinna. Ja mä vähän aikaa päästelin ulos. Se välillä se helpottaa, kun vähän puhaltelee ulos. En mä ymmärrä semmoistakaan niin kuin uskovaisen elämää, että me yritetään jotenkin niin kuin olla silleen, että meillä ei ole tunteita. Tai että me yritetään pitää ne niin kuin kaikki täällä sisällä. Mä oon nähnyt just semmoisia ydinpommeja, kun ne räjähtää. Se on ihan järkyttävää. Joten päästä välillä vähän uloskin silleen, pieni pihaus. Pieni pöräys. Kiitos, Jees. En tiedä, voiko tätä nyt perustella niin kuin jotenkin hyvällä Raamatun paikalla, mutta ollaan ihmisiä, ollaan avoimia, ollaan rehellisiä. Uskalletaan näyttää tunteita myös. Ja silloinkin vähän jos ne tunteet ei ole niin välttävän hyvät, niin kyllä se siitä. En tiedä, pääseekö täältä suosta enää ylös millään. Jotenkin tuntuu, että menee vaan syvemmälle. Mulla tuli muuten mieleen, sori, menee 5 minuuttia yliajaksi. Nyt on pakko antaa. Mulla tuli tää nyt tosi voimakkaasti mieleen tästä autosta, kun mulla autossa aina vuosien varrella ollut ongelmia. Ja yhdessä autossa ei toiminut pyyhkimet ollenkaan. Että ne toimi silleen, että kun veti nippusitellä tosi tiukalle sieltä niin johtoja, niin sitten ne vähän toimi yhdellä vaihteella. Ja kerran ne hajosi sitten kokonaan ja mä pysähdyin APClle, tai se oli APCn kylmäasema. Ja menin sinne ja mä ajattelin, että ei tästä tule yhtään mitään. Että, ja vetelin siellä nippusin, että niin siihen pysähtyi yksi mies noiden lasten rattaiden kanssa ja tuli siihen, että hei, että voinko auttaa. Ja mä sanoin, että no joo, että ei toimi nämä pyyhkimet oikein. Ja siinä katseltiin ja ei me saatu niitä kuntoon kunnolla, mutta sille just, että vettiin vaan nippusin, että tiukemmalle. En tiedä, vettiinkö molemmat siinä oikein. Ja ei siinä mitään, sitten sanoi, että tuukko kahville. Mä sanoin, että totta kai tuun kahville ja mentiin sitten kahville. Ja mä katsoin, että mitä ihmettä, sen pihassa oli mersu. Onpas tutun näköinen mersu, että onpas tutun näköinen. Sitten mä kattelin, onpas tutun näköinen. Mä huomasin, että siellä oli yksi ovi oli fiksattu, koska se oli mun isän vanha mersu, jonka hän oli uittanut Floridasta vuosia aikaisemmin, kun hän joskus kävi täällä 2000-luvun alussa Suomessa julistamassa ja Venäjällä, niin hän tarvi auton sitten, semmoisen turistiauton, niin hän oli uittanut sieltä tämmöisen vanhan mersun, ja nyt tämä kaveri oli ostanut sen, ja sitten mä ajattelin, että onpas erikoinen juttu, että tämä on niinku sun isän vanha mersu, ja
Ja no sehän tuli uskoon se kaveri sitten siinä. Ja mä ajattelin just näin, että vaikka nyt mulla on auto rikki tuolla kotona, vaikka mun ilmalämpöpumppu ei toiminut silleen, niin mä en aio jäädä siihen, miltä niin kuin näyttää ja miltä tuntuu. Mä oon päässyt puhallan ne ulos ne tuntemukset, sit mä vaan herran, että mikä siunaus tässä on, että oot sä ostamassa herra mulle uuden auto. Halleluja! Oi että, mahtavaa! No joo, on kiihnuttanutkin tälleen pitkä. Eikä tää nyt tarkoita, että sun välttämättä tarvii sitä mulle ostaa, mutta jos koet, niin saat olla ihan vapaa. Kiitos, jee. Joo. Tää ei ollut suunniteltua, eipä. Tätä harjoiteltiin vaimon kanssa, miten mä sen sanon. Ei ole, ei pysty vetämään takaisin. Mutta oikeasti ei jäädä siihen, miltä näyttää, miltä tuntuu. Vaan luotetaan sille, että Jumala on upea suunnitelma myös mun elämää. Ja mä voin olla siunauksessa myös kanssamatkaille. Niin Joosef siellä sitten, kun veljekset tulee sinne, palaan siihen, mistä äsken lähdin soutelemaan väärään suuntaan, niin siellä Joosef sanoo veljille, että hei, vaikka te teitte mulle tämmöisiä juttuja, mitkä todellakaan ollut niin kuin tälle ei pitäisi tehdä, se vähän niin kuin ronkkasi sinne, pikkusen pisti niin kuin vähän semmoista pientä kutitteluveistä kylkeen kumminkin veljeksille, koska ei Joosef ollut kumminkaan täydellinen. Joosef antoi Benjaminille enemmän ruoka-annoksia ja antoi enemmän vaatteita Benjaminille. Ei me Jumalan miehet ja naiset olla täydellisiä. Me ollaan tosi vajavaisia, mutta meissä asuu täydellinen Jeesus, täydellinen rakkaus. Ja kun me päästetään se irti, niin kyllä me tullaan toimeen, kyllä me pärjätään. Näin se homma menee. Niin Joosef sanoo sitten, että hei, itse asiassa vaikka nämä tilanteet meni tällä tavalla, niin tämä oli Jumalan siunaus, koska Jumalalla oli suunnitelma teille. Ajattele, Joosef, joka oli tehty niin kuin faaraosta heti seuraavaksi kaveriksi, niin ymmärsi niin kuin nöyrästi, että ei ole kysymys vaan hänestä, vaan on kysymys paljon suuremmasta unelmasta. Ei ole pelkästään mun yksi unelma, vaan Jumalan suuri unelma, jossa me kaikki saadaan olla mukana. Ja tämä on se mahtava juttu, kun me tajutaan, että Jumalan unelma, Jumalan kutsu ei pelkästään kosketa mua, vaan se koskettaa meitä kaikkia. Ja kun me tämä oivalletaan, niin me ei enää pietä siitä omasta tontista ja siitä omasta kutsumuksesta niin lujasti kiinni, että jos se nyt joku sattuu saarnaamaan paremmin kuin minä, niin enpäs päästä saarnaamaan. Ja mun kohdalla ei tarvitse kovin häppöinen saarnaaja olla, kun saarnaa monin verroin paremmin. Mutta silti Jumala on mut kutsunut tälle paikalle. Ja mä aion seistä rohkeasti tässä. Minkä takia? Koska sä oot mun kanssa ja meillä on yhteinen unelma. Ja se unelma on tullut Jumalalta. Ja Jumala tulee kirkastamaan sen meille ihan erityisellä tavalla, että hei, me huomataan, että me soudetaankin erilaisina ihmisinä ihan samaan suuntaan. Halleluja. Kiitos, Jees. Joosef sanoo siellä veljille, että Jees, että just teitä varten tämä homma meni näin. Että te pelastuitte, että teidän lapset pelastuu. Että Juudan leijona pystyy syntymään, että Egyptin orjuudesta Israelin kansa pääsee liikkeelle. Halleluja. Shamando rolamassando. Jumalan suuri unelma on se, että meidän Jumalan lapset tunnettaisiin keskinäisestä rakkaudesta, yhdestä unelmasta, Jumalan pelastussuunnitelmasta. Halleluja. Yes. Nyt me lähdetään tästä ihan tähän seurakunnan kokoukseen, mutta haluan sekä Facebookin äärelle että tänne, jos täällä on joku tässä tilaisuudessa tai sitten siellä nettipäätteen äärellä, joku, joka ei ole vielä Jeesuksen oma, niin katsellaan vähän iankaikkisuus näkökulmasta vähän aikaa. Jumalan poika Jeesus Kristus kuoli Kolkatan keskimmäisellä ristillä sun syntien tähden. Uskomalla tähän faktaan, tähän tosiasiaan sä voit nyt pelastua. Onko täällä tässä salissa joku, joka haluaa antaa elämänsä Jeesukselle? Sä koet, että sulla ei ole asiat kunnossa Jumalasi kanssa ja sä haluat laittaa asiasi kuntoon. Onko täällä joku, nosta käsi ihan reilusti? Siellä nousee käsi Jeesuksen nimessä ja veressä. Onko joku muu? Tuolla eteisessä nousi käsi. Onko joku? Tai jollakin, jos on syntiä sydämellä ja haluat tehdä parannuksen. Onko täällä kaikki uskossa? Jes. Jos siellä nettipäätteen äärellä
katselet tätä ja haluat antaa elämäsi Jeesukselle, haluat pelastua, niin haluat Jumalan palvelijana julistaa Jeesuksen nimessä ja veressä kaikki sinun syntisi anteeksi sen takia, että sinä haluat pelastua. Ole siunattu Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, että myös parannat sairaat, täytät hengellä ja annat kaikkea sitä, mitä me tarvitaan Jeesuksen nimen kirkkaudeksi ja kunniaksi. Aamen, aamen. Yes. Ja nyt me aletaan kääntöpiirin kokous. Eli meillä on tämmöinen kokous, johon seurakunnan jäsenet voi nyt jäädä. Mutta ennen kuin se aloitetaan, niin me otetaan semmoinen lyhyt rukouspalvelu, mikä menee näin. Mitä tahansa sinä tarvitset, on kysymys parantumisesta, tarvitset hengenvoimaa, vapautumista, mitä tahansa tarvitset, niin mä julistan vaan Jeesuksen nimessä, ota vastaan. Otat vaan Jeesuksen nimessä, laittakaa käsi tälle ylös kaikki, ketkä haluatte vastaanottaa siunaksi. Otat tälleen käden näin ja käsi auki tälleen näin, hyvä. Ja Jeesuksen nimessä julistan täydellisen Kristuksen siunauksen just sulle. Tässä ja nyt. Ja sit sä laitat vaan käden kiinni tälleen. Noniin. Ja laitat sen vielä, avaat ja laitat sydämen. Noin. Hyvä. Se on siellä. Tosi helppoa. Aamen. Ole siunattu. Tervetuloa jatkossa myös tilaisuuksiin, mutta nyt aletaan seurakunnan kokous. Kiitos. Jes. Oi, meni vähän yli ajan.